Tervetuloa kuuntelemaan Piece of Culture podcastia. Siinä pohdimme yhdessä haastateltavien kanssa, miten taide- ja kulttuurilaitokset voisivat olla helpommin lähestyttäviä ja kutsuvampia yhä laajemmille yleisöille. Mikä on niiden merkitys? Mitä ne tarjoavat taiteilijoille, yleisöille, yhteisöille? Mitä sellaista siellä voi kokea, mitä ei voi kokea missään muualla? No niin, nyt pyörähtää käyntiin Ikke-podcast numero 2. Ja olen saanut vieraakseni tänne muusikko Lauri Sallisen. Tervetuloa. Kiitos. Olet paitsi muusikko, perheen isä luonnollisesti. Joo. Onko jotain muita attribuutteja? Mitä itseesi? No tässä arjessa se perheen isä on semmoinen aika numero 1, mutta muusikko on ihan hyvä, klarinetistihan minä olen noin varsinaisesti. Ja sitten ehkä pitää lisätä, että taiteellinen johtaja. Jopa kaksi festivaalia on sellaista, jota tässä yrittää puskea eteenpäin. Mitkäs nämä on nämä kaksi? No eli hiljaisuusfestivaali tai laajemmin hiljaisuusorganisaatio. Meillä on festivaali kerran vuodessa ja muuta toimintaa ympäri vuoden. Ja sitten nyt uutena ensi vuodesta alkaen tuo Hetan musiikkipäivät. Okei, joo. Sitä lähden tekemään. Perinteikäs tapahtuma, tämä Hetta. Siis. Se on perinteikäs, joo. Yksi varmaan vanhimmista, mitä Suomessa järjestetään. Joo, kyllä. Ikke-hankehan koskee kulttuuritaloja ja niiden olemassaoloa ja miten niiden pitäisi olla ja pitäisikö niitä ylipäänsä olla. No, ehkä sitä kysymystä ei kuitenkaan esitetä, mutta jos lähdetään siitä liikkeelle, että kulttuuritalo, nytkin tässä olemme Korundissa, niin miksi tämmöinen talo pitää olla tai mitä tässä jää tämmöinen peruskysymys, niin miten sä hahmottaisit sitä? No varmaan ihan, että paikka sille taiteelle. Eli jos miettii noin musiikin näkökulmasta, niin onhan se mahtavaa, että on rakennettu taloja, jotka on ideaaleja musiikin esittämiselle ja kuuntelemiselle. Vaikkapa itsekin enimmäkseen teen akustista musiikkia, klassista musiikkia ja että on mietitty akustisesti täydelliset ominaisuudet, jossa se musiikki parhaiten soi ja jossa se sitten iskee kuulijan sieluun parhaalla mahdollisella tavalla, niin onhan se mahtava varmaan se peruskysymys. Mutta sitten mietin sitä, että siinä on paljon muutakin. Että ei vain se, missä se musiikki parhaiten jotenkin soi tai missä galleriassa on paras valo. Jos ne onkin niitä ykkösasioita, niin sitten tämmöisiä, että missä on paras tunnelma. Että me tarvitaan ihmisiä tulemaan konsertteihin ja saamaan niitä kokonaisvaltaisia konserttikokemuksia ja ihan tässä arjessa niitä elämyksiä ja kokemuksia, että sen kulttuuritalon idea on olla myös kohtaamispaikka ja tämmöinen sosiaalinen tila. Tavallaan kulttuurikokemus tai taideelämys alkaa jo siitä, kun astut sen talon läheisyyteen ja sitten puhumatta, kun menet sinne sisälle ja miten tämä polku rakentuu. Että sitten ehkä jäävuoren huippuna on se sitten musiikkiesitys tai taidegalleria tai tämmöinen näin. No, näitähän on ollut tietysti historian sivu monenlaisia ja varmaan tuossa taidegalleriat on ollut ensimmäisiä. Ja tietenkin noissa hoveissahan on ollut musiikki soinut ja ruhtinaat on tilanneet sävellyksiä. Ja toki sieltä se on varmaan lähtenyt liikkeelle, että on tullut tila. Ehkä se tila on sitten muotoutunut myöhemmin. Mutta eikö se ollut aika, jos mennään vähän historiahavinaa pikkusen vaan, että näille ruhtinaille soitot, niin ne ei ole suinkaan ihan semmoisia pyhättöjä kuin tänä päivänä, vai? Näin itse, joita olen lukenut, niin siellä on syöty ja juotu ja yleisö mellastanut. Joo, tässä on varmaan eri juuria, että ruhtinaiden luona tanssiaiset
ruokailun taustamusiikki, varmaan nämä kaikki, toki myös tietyt juhlasoitot, tämmöiset. Mutta sitten niin ihan toinen juuri taas niin musiikille niin kirkot. Aivan. Että meillä on niin munkkilaulu, meillä on, niin kuin, ja nehän on hyvinkin hartaita. No en mä tiedä sitten minkälaista kirkkoelämä on ollut keskiajalla Etelä-Euroopassa, onko se ollut harrasta vai minkälaista, mutta että tavallaan se ajatuksena nyt, että vaikkapa klassisen musiikin juurinakin on tämmöinen niin tietty semmoinen niin pyhyyden ajatus. Joo. Ja sitten on tämä hovitanssiaiset. Ja sitten meillä on toki sitten kaikki kansanläheisemmät musiikin muodot, jotka kaikki on tullut. Kaikkihan ne nykyaikaisessa konserttielämässä on ne juuret näkyvissä. Aivan. Tulee mieleen semmoinen, että musiikissa, ehkä ei niinkään tässä kuvata, että musiikissahan on jotenkin tämmöinen niin se dionysinen puoli. Joo. Juodaan ja pidetään hauskaa ja kansanmusiikki soi tai mikä vaan. Ja sitten on tästä tämmöinen pyhä, koska no apolliininen puoli, jossa harput soi ja enkelit laulaa. Tuossa kun puhuimme edellisessä podcastissa Henri Haakmanin kanssa, niin jotenkin todettiin, että just tämä pyhyyshän on ollut semmoinen yksi ihan merkittävä tekijä, ja ehkä edelleenkin kulttuuritaloissa, gallerioissa, konserttisaleissa, niin mennään kokemaan jotain sellaista juhlavaa ja ehkä jopa pyhää. Voi kokea jotain samankaltaista kuin ehkä siellä munkkiluostarissa tai muuten. Niin, kyllä mä luulen, että se on semmoinen, mitä ihminen kaipaa ja jotenkin ehkä siinä on jotain samaa myös siinä, että musiikin avulla voi päästä johonkin selittämättömään Aivan, käsiksi. Ja näin, että Martin Luther sanoi, että musiikki on enkelten kieltä. Että sillä voi päästä niinku, että kyllä niinku, siinä on se puoli. Ja sitten on tämä juhla ja riemu ja nostatus ja kohotus ja tämä ronskimpi puoli siellä on tärkeänä elementtinä myös. Ehdottomasti. Olikin tuossa puhetta, että se kulttuuritalo-elämys alkaa jo siitä ovelta, niin minkälainen, osaisitko kuvailla, että mikä voisi olla sellainen ideaali, jos nyt saisi tyhjästä, mitä siellä kulttuuritalossa voisi olla, että se olisi semmoinen paras mahdollinen? Niin. No kyllä mä ajattelen, että hyvä kulttuuritalo on sellainen, voisiko sanoa, koko kansan olohuone tyyppinen, että lopulta vaikka ehkä niin kuin taide- ja kulttuurikokemukselta ihminen etsiikin jotain semmoista kohottavaa, arjen yläpuolelle nostavaa, mutta kuitenkin se ajatus, että voi olla kuin kotonaan. Ehkä se on semmoinen ilmapiiri, että onko minulla kotoisa olo tänne ja onko tervetullut olo tulla. Ja siihen liittyy sitten kaikki niinku ruokapalvelut, kahvipalvelut, tämmöiset asiat niinku tietenkin olennaisena osana, joka muodostaa sitä kokonaisuutta. Kyllä, joo. Kahvipalvelu, ruokapalvelu, mites toimintoja siellä voisi olla sitten? Jos nyt ajattelet vaikka ihan lapsia, että sulla on pieniä lapsia, niin miten sä ajattelisit, että he olisivat? Joo, se jotain? Toki niin kuin, jos menee mihin vaan paikkaan 3 pienen lapsen kanssa, niin jos mä näen, että hei, tässä on vaikkapa piirustusnurkkaus tai kahvilassa syöttötuoli, niin sehän tarkoittaa, vaikka me ei sitä syöttötuolia käytettäisi, mutta se tarkoittaa, että aha, me saadaan tulla tänne. Kyllä. Että on ihan ok, että me tullaan. Joo. Ja ettei sitä tarvitse olla sitä sellaista kiipeilynurkkausta välttämättä, niin kuin jossain huoltamoilla nykyään on, mutta että tavallaan ajatus vaan, että on pienikin nurkkaus. Niin kuin täällä Korundissa itse asiassa on se pieni piirustuspaikka, niin on sillä, että okei, tämä on koko perheelle tarkoitettu paikka. Joo, kyllä. Juuri näin. Ja epäilemättä toi kahvi ja ruoka ja tämmöinen näin tuovat sitä, koska tämä on jo hyvin toit esille että sen pitää olla niin kuin tavallaan vieraanvarainen ehkä olohuone, mutta silti tietty arvokkuus pidän tästä, tämä juhlavuus, että siellä voi kokea sen. Ja jotenkin mä itse ajattelen niin, että
että tänä päivänä ollaan jotenkin irtaannut. Me ollaan niin kuin, mikä olisi oikein sana, arkeistettu. Meillä on pelkkää arkipäivää koko toi meidän elämämme, joka näkyy jo siinä niin, että kaupat on auki aina. Kaikki on, koko ajan niin kuin kaikki on saatavilla. Kun se ennen on rytmittynyt jotenkin sillä lailla, että meillä kuitenkin sitten sunnuntai-olot, että sitten ei vaan ole, tai joulupyhät tai pitkä perjantai tai näin. Niin tämähän on poistettu niin kuin yhteiskunnasta. Niin helpostihan tulee sitten semmoinen, ja sitten kun se semmoiset uskonnolliset juhlat, niin nekin sieltä helposti kun se normi-ihmisen elämästä niin häviää, niin tavallaan se, niin jotenkin itse ajattelisin näin, että tulee tämmöinen ajatus, että se on niin kuin olohuone, mutta sä voit kokea siellä sitä juhlan tuntua, jotain arvokkuutta, koska näkisin, että ihminen tarvitsee semmoista, ehkä nykyihminen vielä enemmän. Että kaiken ei tarvitse olla niin kuin semmoista, miksi sitä nyt sanoisi, arkipäiväistä tai näin. Se on tuosta ehkä vähän menty, tai kun tuossa eri puolia ja on ehkä menty vähän niin kuin, takavuosina joku tämmöinen lause jäänyt mieleen, että on vaikkapa ok mennä oopperaan farkut jalassa tai tälleen, niin kuin, että ei tarvitse, niin kuin, on haluttu riisua sitä, mutta sitten niin kuin, tavallaan itsekin havahtunut siihen, että entä jos ihmiset haluavat laittaa sen hienon asun päälle ja tavallaan tietyllä tavalla näyttäytyä. Että on sekin ihan ok, jos se on se syy niin kuin mennä vaikkapa oopperaan tai konserttiin, niin mahtavaa. Niin, ja mä näkisin, että voi olla tietysti ihmisellä jollakin, että hän haluaa näyttäytyä, mutta se on myös kyllä virittäytymistä siinä ikään kuin. Että se on se riitti, jonka kautta mennään. Ja mä oon jo valmiiksi tietysti hieman juhlavassa tunnelmassa tai tämmöisessä näin. Että joskus käynyt Queen Elizabeth Centerissä Lontoossa konsertissa, ja minusta siellä oli niin kuin, sen koki niin kuin olohuoneena tai semmoisena, ja sitten siellä toisaalta oli ihmiset, jotka oli pukeutunut tosi hienosti, ja sitten oli näitä ihan, niin kuin, se oli jotenkin siellä tosi sopusoinnussa, ei siinä mitään. Että, ehkä helposti saatetaan mennä siihen, että ei ikään kuin nähdä sitä rituaalin merkitystä tai sellaista, mikä siinä pukeutumisessa ehkä voi olla. Että mehän ymmärretään se jossakin hautajaisissa tai jossakin tällaisissa. Vaikkapa konsertin rituaalit, kun me taputetaan. Kumarus, kapellimestari kättelee konserttimestaria, joka tavallaan niin kuin, se pointti ehkä ei, tai se miettii joskus, että mikä tässä on tämä juttu. Mutta jos ajattelen ihan rituaalina, miten tärkeää ne on, että se pitää sitä niin kuin jollain taululla on vaikka kehykset tai mitä ikinä, että se, niin kuin, se rajaa sen taideteoksen niin kuin näin ja se virittää sen kuuntelukokemuksen alkuun ja kaikki nämä, että niillä on oma roolinsa. Ja sitten kun puhuttiin näistä uskonnollisista juurista ja muuta, että jotenkin ne rituaalit me niin kuin tässä elämässämme ja arjessamme, niin tuntuu, että rituaaleja saisi melkein olla enemmän. Että ne niinku pitää niinku tiettyä ryhtiä ja semmoista merkitystä antaa asioille, mitä me teemme. Joo, olen ehdottomasti samaa mieltä. Ja mun mielestä tuo konserttikäyttäytyminen, sitäkin on joskus kyseenalaistettu just tätä, pitääkö olla näin. Ja ehkä siinä voi olla jotain sellaistakin, mutta kyllä mä näen kanssa, että sillä uploadeilla on tietty paikka. Ja sehän on semmoinen tämmöinen ihan sivuhuomautuksena, että olin jossain konsertissa, jossa oli kielletty, että ei saa aplodeerata kuin vasta ihan jossakin lopussa. Se oli semmoinen olo, niin kuin koko ajan sisään hengittänyt. Niin, että se aplodien antaminen on ikään kuin se mun uloshengitys. En pitänyt siitä ajatuksesta. Se oli jotenkin niin kuin... Niin, se on vastavuoro. Se on vastavuoroinen, niin. Että tuommoinen esittävän taiteen tekeminen on aina vastavuorosta. Eihän sitä yksin ole mitään mieltä siellä lavalla tehdä, se on vain harjoitus. Mutta sitten kun siellä on se yksikin ihminen yleisössä, niin sitten tulee tämä dialogi. Kyllä, ja sitten se, niin se tilanne vasta niin on se, mikä sen kuuluu olla. Kyllä. Jos ajatellaan ikään kuin sitä, että mitä se kulttuuritalo tarjoaa, taidetta, musiikkia, näin, niin kuinka paljon siinä pitää, vai pitääkö ylipäänsä huomioida niin ikään kuin niitä asiakkaita, niitä ihmisiä, jotka tulevat nauttimaan siitä. Että minkälainen tämä on tämä
ikään kuin suhde yleisön ja sen sisällön välillä. Tai ehkä yleisemminkin jonkunmoinen suhdehan siinä täytyy olla. Että mulla on joku sisältö, on se sitten vaikka musiikkia, sitten mulla on yleisö. Ja miten mä saan nämä kohtaamaan toisensa. Ja mä väittäisin, että se voi monesti olla myöskin sellainen tietty ongelma, että miten tämä silta ikään kuin, miten se silta rakennetaan siihen. Karkeasti sanottuna näin, että jos teen tavallaan tosi kaupallista sisältöä esimerkiksi, niin silloin mä saan ehkä sen yleisönkin sinne. Niin. Niin. Ja sitten jos mä teen hyvin ei-kaupallista tai hyvin niin kuin taidelähtöistä art-henkistä, niin sitten löytääkö se yleisönsä. Tavallaan tämä, pitääkö sitä niin kuin jotenkin huomioida? No sä oot taiteellinen johtaja, niin ajatteletko että vetoaako tämä yleisöön? Tietenkin, kaikkea tähän yleisölle. Niin. Ja mitkä ne yleisösegmentit on. Ja kuka tästä, niin kuin tuollakin hiljaisuudessa aika riskijuttuja tehdään. Ja aina miettii, että kuka tästä tykkäsi. Ja wow, ne tykkäsi. Ja nämä tykkäsi, hän ei tykännyt, okei. Ja se, että kaikkia ei miellytetä, mutta aina niin kuin, ainahan sille pitää se yleisö löytyä. Ja mikä on se yleisön tilaus tai odotus tavallaan. Ja sitten näissä taidejutuissa kuitenkin eihän se yleensä välttämättä tiedä, mitä halutaan. Ja sitten se yllättyy ja tämä oli elämyksellistä ja se tuntuu tosi tärkeältä myös. Ja sittenhän lopulta sitten se tiedotus ja se, miten siitä kerrotaan, on se kaikista tärkeä. Koska jotenkinhän se yleisö pitää saada ja kertomaan, että te tykkää. Tavallaan pitää kertoa, että kyllä sinä varmasti tykkäät tästä, tule vaan. Aivan. Vaikka se ei ole sitä, mitä telkkarissa koko ajan tulee. Niin, sehän se haaste on. Ja sitten tullaan just siihen luottoon, onko se sitten se kulttuuritalo vai se joku vaikka tietty orkesteri tai bändi tai mikä, johon luotetaan, että nämä tai täällä on aina hyviä juttuja, vaikka minä tiedäkään niitä. Joo, varmaan kamariorkesteri on päässyt jotenkin semmoiseen, että ihmiset menee kuuntelemaan just vaikka siellä ei ole Mozart, Haydn tai Beatles tai mitä ikinä tuttuja, vaan niinku. Joo, nimenomaan. Se on ihan oikeasti siinä on onnistuttu varmasti, että voi olla hyvinkin haastavaa tai siis ihan tuntematonta sanotaanko noin niin isolle yleisölle. Joo. niin. Minusta se on semmoinen, että nyt kun tässä hankkeessa niin mietitään, että miten saada niitä uusia yleisöjä, että miten saadaan joku semmoinen, miten saada joku matkailija tänne tai sitten joku paikallinen, tai ehkä ennen kaikkea se inklusiivisuus tässä ajatuksessa on se, että kun rakennetaan jotakin, niin se on paikallisille, mutta myös sille, mutta ennen kaikkea paikallisille, koska silloin siinä on tietty jatkuvuus. Ja silloin tietysti pitää niin kuin miettiä sitä, myöskin niitä sisältöjä, mitä talo tarjoaa. Tai voi miettiä, en pidä, mutta voi miettiä. Ja ehkä se on myöskin silloin, niin kuin sanoit, otit esille, että kuinka niistä kerrotaan. Se on varmasti niin kuin aika olennaista. Koska ne kokemukset, mitä täällä on ollut, esimerkiksi tässä museon puolella ulkomaalaisia vierailijoita, niin he ovat nimenomaan iloisesti yllättyneet, että näin korkeatasoinen taidetta tämmöisessä paikassa, että se on ollut. Mä en tiedä, kun sitten orkesteri, ehkä se johtuu sitten orkesterin esityskaudesta tai tällä lailla, mutta että jos nyt ajattelee turistivirtaa, joka meillekin tulee, niin ehkä ne ei kohtaa sillä lailla, en osaa sanoa niinkään. Mutta ehkä just toinen, kuinka sanoittaa se, kuvittaa se sisältö, niin on varmaan aika olennaista. Nyt jos ajatellaan tuommoista matkailijaa, kulttuurimatkailijaa tai matkailijaa ylipäänsä, turistia, joka saapuu kaupunkiin, niin hänhän mielellään täällä ostaa sitten tämmöisiä valmiita palveluja, haskisafarit ja remontulet ja koko tämmöisen näin. Niin näetkö sillä lailla, tai jos nyt tästä yrittäisi ideoida, että saataisiko me joku tämmöinen kulttuurisafari, tai
että mitä siinä voisi olla ja olisiko sille jotain tilausta? Tilausta varmaan olisi, kun se olisi vaan oikein jotenkin paketoitu. Miten se voisi sisältää se paketti? Joo, se on niinku just tuo paketointi, brändäys, niin sehän siis se on niinku tiedottamisesta siinä kyse ja miten niinku asioista kerrotaan ja miten niinku muotoillaan ne asiat semmoiseksi, että se on niinku helppo ostaa tai että ja miksi ei kulttuurisafari tuntuu vähän hassulta sanaparilta, mutta siis niinku noin niinku luulisin ja uskoisin, että se taide sinällään, niin kuin me tiedetään, sehän on, niin kuin, voi olla vaikuttavaa ja vaikka mitä. Kyllä. Ja ylpeänähän sitä taidetta tarjoaa kenelle vaan. Siitä se, että miten se tiedotetaan ja näin poispäin, että se saadaan myytyä. Siitä kai on kyse. Ja toki myös sitten minkälaisia sisältöjä, että ne on oikeasti nyt jotakin aivan erityistä. Että jos ihminen tulee Roomasta tai Pariisista tai Lontoosta, niin täällä oli jotakin, mitä he eivät siellä koe. Juuri ja sitähän me voidaan tehdä. Niin silloin pitäisi miettiä sitä, että mitä me tarjotaan, jos me halutaan jotain. No ei meillä sitten Mona Lisaa täällä ole tai jotain semmoista, eikä tarvitse ollakaan. Ei, eikä pidä yrittää Mona Lisaa tehdä, mutta sitten se, mitä me tehdään niillä mahtavilla ammattitaidoilla ja ideoilla ja tietyllä pohjoisella kulmalla, niin vaikka mitä tarjottavaa ihan ylpeänä voidaan paketoida, mutta se täytyy tehdä niin kuin ihan tosissaan. Kyllä. Ja varmaan just tämä, mainitsit tuon pohjoisen näkökulman, niin ikään kuin, koska nämä kuitenkin edustaa meidän nämä, mitä tässäkin talossa on, ja nimenomaan pohjoisten näkökulma tai pohjoinen nämä, niin voisin ajatella, että olisi aika helppo rakentaa jotenkin sillä teemalla ja tematiikalla, niin tai nostaa se jotenkin, että tämä on jotenkin leimallista tälle alueelle näin, että joku artti, kun hän pelaa ihan sillä, siellä käy tuhansia ihmisiä istunut, koska se on niin brändätty siihen arttiseen ulottuvuuteen, että jotenkin samankaltaisesti tässä, että se sisältöhän on raudanlujalla, ammattitaidolla ja niin kuin sanoit, niin hienoa ja kaikkea, mutta että jotenkin se, että nostaa siitä, ehkä se on juuri se, että mikä on ainutlaatuista täällä, ja sitä ei ole Lontoossa, meillä on. Se on varmaan sitten tiedotuskieltä, tai että pikkusen vierastan sellaista, että päälle liimataan jotain mystiikkaa tai eksotismia, mutta se, että vaikka meillä on omaleimainen orkesteri kaupungissa, niin se jo sinänsä on näin. Tai mitä me tehdään tuolla hiljaisuusorganisaation kanssa, niin ei ne tavallaan sinänsä ovat jo matkailutuotteita, voisi olla, ja ovatkin. Mutta että mä luulen, että siinä tiedottamisessa ja jossain paketoinnissa on paljonkin kehitettävää. Ja tai että voitaisiin vielä mennä pidemmälle. Mutta sitten tietysti myös se, että se taide on uusiutuvaa sinänsä. Sitä mä vähän mietin, että voi massaturistille myydä pakettia, niin täytyy olla selkeä, että Husky Safari on tällainen ja kestää tämän verran. Ja me tiedetään jo 3 vuotta etukäteen, että se on ensi vuonna tällainen. Juuri niin. Mutta sitten kun me tehdään taidetta, jokainen taiteilija haluaa uusiutua ja uudistua ja tehdä näin. Ja tiettyä ainutkertaisuutta me aina tavoitellaan. Kyllä. Kun muusikko tänään soitti tämän kappaleen näin ja huomenna se soittaa se eri lailla. Että tavallaan se pitää sen taiteen ehdoilla tavallaan paketoida, että me ymmärretään, että tehdään ainutkertaisia juttuja. Aivan, joo. Mutta mä en näe siinä määrin, että tämä on mahdollista, että kunhan se
jos puhutaan vaikka pohjoisesta ulottuvuudesta tai mikä se vaan onkaan, niin se ei vielä ikään kuin... Tai on ollut sellaista puhetta esimerkiksi niin kuin tämän taidemuseon kohdalla, että taideteokset voivat vaihtua. Siinä voi olla sitä uusiutumista, mutta siinä on joku teema, joka liittää ne yhteen. Että jotain tämän kaltaista varmaan voisi myöskin niin musiikin puolella varmaan olla, että se muuntuu, mutta siinä on joku tietty teema, joka ehkä elää sen hetken siinä, kun jos nyt ajatellaan niitä kansainvälisiä turisteja, joilla on niin mahdollisuus ikään kuin sen teeman alla mennä sinne, niin, mutta ei niin päälle liimatuksi, on samaa mieltä, että se on jotenkin ihan todellista, ainutlaatuista, niin kuin kuvailit. Jos teillä ajatellaan, että on hiljaisuusfestivaali, niin sehän on, jos se sana hiljaisuus kertoo jotakin, tuo jonkun mielikuvan siitä, niin sitten se sisällöt siellä vaihtelee kyllä, ovat ainutlaatuisia. Mutta mun mielestä siinä se on hieno nimi jo sillä festillä, se jo tuo tietyn mielikuvan siitä. Että joku vähän tämän kaltainen voisi ajatella, että meillä on joku, jonka alla sitten tapahtuu, en tiedä. Tässä hankkeessahan nyt yritämme löytää näitä tällaisia kiinnekohtia ikään kuin. Mutta ennen kuin lopetamme ja pistämme tämän homman niin pakettiin, niin kysymys siitä, että kenelle sinä soitat, kuka on se, tai mikä on se yleisö, tai ylipäänsä, että sinä tai joku orkesteri tai niin, kenelle? No siis ihan niinku sinulle. No niin kuin runollisesti sanottuna siis, että yleisölle. Eli mulla on tosi vaikea soittaa vaikka kollegoille tai toisille taiteilijoille. Tai että se, että luoda niitä elämyksiä niinku ihmiselle, joka tulee kuuntelemaan. Kuka ikinä se on. Ja se on niinku se haaste myöskin, se on positiivinen haaste aina, että jahas, mitäs yleisöä täällä tänään on, ja luoda se tietynlainen kontakti heihin, vaikka se, tai tavallaan saada se taideteos, mitä on soittamassa tai tekemässä, niin saada se resonoimaan siinä yleisössä, siinä tilassa. Joo. Niin kyllä se on niinku se itselle se jotenkin joku tämmöinen polttoaine vai moottori tai joku tämmöinen syy niin tehdä näitä hommia. Sen takia just mä tykkään soittaa niin kuin, monenlaisissa paikoissa ja monenlaisille yleisöille ja just vaikkapa niin kuin pienillä paikkakunnilla. Aivan. Pienessä kylässä vaikkapa, koska sitten meillä on se niin kuin yleensä se kuulijakunta on jotenkin heterogeeninen, että sinne tulee niinku jotenkin noin niinku keskimäärin. Sitten jos suuressa kaupungissa helposti se menee siihen, että se on niin eriytynyttä, että just tämä nykymusiikkiyleisö menee siihen nykymusiikkitapahtumaan ja nykyteatteriyleisö nykyteatteritapahtumaan ja että se, että saada laajemmin kontakti ihan vain ihmiseen ja ihmisiin, niin sitten se tuntuu, että se taide muuttuu merkitykselliseksi. Täsmälleen näin, koska itselläkin on paljon kokemusta kyläkonserteista ja näin. Se on minusta niin kuin aivan mahtavaa, että siellä on tosi sekalainen seurakunta koolla. Ja kuinka ne sitten joskus oli itselläkin, on vienyt jotain sellaista musiikkia, joka tuntuu, että mitenhän tuo mummoparka tähän nyt suhtautuu. Ja sitten se on jotenkin hitsautunut yhteen. Siis just tämä, että sitten kun se alkaa resonoimaan, niin se onkin sitten ikään kuin, siinä on joku tämmöinen niin kuin, siitä on tullut seurakunta. Niin, ehkä joku tämmöinen vertauskuva, että musta se on, allekirjoitan täysin. Ja musta tähän on hyvä lopettaa, koska kenelle soitat sinulle, se on ihan täydellinen. Ei sen parempaa voi olla. Yeah. Hei, kiitoksia Lauri näistä viisaista sanoista. Kiitos. Ja hyvää jatkoa. Kiitos samoin.